Okei, elikkäpä moro kaikille. Sitten taas pelatais Minecraftia. Eikä joo, tasaisessa maailmassa olen. Ja sitten tästä mä teen näitä ihme tyyppejä. Mä en tiedä sitten näiden nimiä, mutta mä teen näitä 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yytoo, kaatoo, kootoo. Aha, 12 on niinku maksimi, mitä pystyy tekemään. Okei, eikä sitten tällekin puolelle sitten. Eikä tämä on siis 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yytoo, kaatoo. Okei, eikä sitten alkaa. Okei, nämä kyllä käy rikkoa täältä. Mä vähän houkut. No, näitä kyllä saa olla vähän enemmän tällä puolella. Koska noi kumminkin. Näin. No niin. No niin, sitten alkoi itse taistelu. Näin, nyt päästiin aloittamaan tää. Mä otan vähän enemmän näitä. Näin, nyt niitä on tarpeeksi. Katsotaanpa sitten, että kummat voittavat. Okei, tää on kyllä vähän epäreilu, koska noita on paljon enemmän noita noitia. Nyt katsotaan miten käy. Kun noi heittää noita ihme jutskia, niitä ihme myrkkypulloja. Ja se tekee taas vähän epäreilua myös, mutta kyllä hyvin näyttää siltä, että ne voittaa. Okei, hyvikset näyttää voittavan. Okei, kyllä ne vielä voittaa varmaan. Eikä mitä se tarkoittaa. Elikkä näitä hyvikseen vissiin kun ollut yhtäkään. Niin vielä on yksi jäljellä. Joo, että tuolla on yksi. No, tehdään näin. Nyt ne varmaan tajuu. No. Yksi jäi. Eikö miksi mä heitän nää menee? Sitten katsotaan, että mitä tästä saatiin. Tai sain. Tai no, kyllä se saatiin sanalla. Joo. Aika paljon kaikkea krääsää. Siitä ei varmaan tulisi yhtään mitään, jos olisi kyläläiset vastaan nää. Hei, kertokaa siellä kommenteissa, että mikä näitten nimi on, koska mulla ei oikeasti mitään hajua. Näyttäähän joltain jättikyläläiset, mitkä on niinku tehty raudasta. Mut mikä niitten nimi on? Kertokaa kommenteissa, jos haluatte.
Onko nyt areena tyhjä? Ja yhtäkään rautaa ei tullut. Eikä juu. Tällainen oli sitten tällä kertaa. Juu. Moikka.